Moro. Täällä haisee vähän palanut. Morjesta. Tällä kevätaikaan, kun rupeaa laittaa tuota vaunua taas tällä kesäkuntoon, niin muutama juttu, mitkä ehkä kannattaa ottaa huomioon ennen kuin homma lähtee lapasesta. Yleensähän kannattaa talveksi ottaa toi akku irti kokonaan ja pitää se vaikka vähän lämpöisessä tilassa ja latailla sitä talven aika, jottei se akku pääse menemään huonoksi talven aikaan, niin muutama lataus talven aika riittää, että se pysyy ylläpitovirroissa. Ja sitten tietenkin kun laittaa akun takaisin paikoilleen, niin katsoo, että kaikki johdot ja sen sellaiset on kunnolla ja laittaa kunnolla noi akun kengät kiinni. Mutta sen jälkeen, mikä tällainen amatööri-aloittelijalla kävi tietysti taas, vaikka se mielessä olikin, niin talveksihan kannattaa jättää noi kraanat auki, jotta sieltä pääsee tarvittava kosteus tuolta putkistosta pois ja ilma kiertää läpi, ettei ne pääse jäätymään. Ja sehän on tietysti syksyllä se viimeinen homma, että ne päästetään ja ajetaan tyhjäksi kaikki putkistot. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun keväällä rupeat ottaa vaunua käyttöön takaisin, niin muista varmistaa, että laitat ne kraanat kiinni siinä vaiheessa, kun kytket virrat päälle. Nimittäin siinä voi käydä aika vaarallisestikin, jos se sattuu se pumppu sit olemaankin nalkissa, niin kuin mulle kävi. Ja sittenhän se sieltä hetken päästä lämpee ja sulaa ja syttyy palamaan koko pumppu, jos ei se pääse pyörimään ja sinne tulee virta koko ajan. Vaunuissahan on vähän erilaisia systeemejä, mutta ainakin näissä nykyaikaisissa vaunuissa niin nämä kraanat, niissä on myöskin se kytkin. Kuuluu pieni naksaus, en tiedä kuuluuko sinne videolle. Mutta kun kraanan avaa, niin se aloittaa sähkön syötön tonne pumpulle ja pumppu lähtee päälle. Ja sitten lähtee vesi juoksemaan kraanasta. No nyt kun siellä ei ole vettä siellä säiliössä, niin siinähän käy sillä tavalla, että jos tämä kraana on auki, näin, ja sulla on sähköt päällä, niin siellä on koko ajan pumpulle sähkö. Se yrittää saada sen pyörimään, jos se on talven jäljiltä ryytynyt, niin kuin niillä vähän tuppaa olemaan tapana. Niin sehän koittaa koko ajan vaan sitten saada sitä pyörimään ja ei onnistu. Siitä ei valitettavasti kuulu välttämättä minkäänkään näköistä ääntä, jos ei se lähde pyörimään. Se ei nikuta eikä nakuta eikä mitään. Ja tässäkin hobbys, mikä meillä on, niin se pumppu ja vesisäiliö on tuolla sängyn alla. Ja vaikka tietysti se akku on siellä vieressä, mulla oli sänkykin auki, niin ei sieltä mitään ääntä sieltä säiliöstä kuulunut. Vaan sieltä vaan yhtäkkiä sitten onneksi menin avaamaan sen säiliön, kun menin sitten kurkkaan sinne vesisäiliöön, että minkäs näköinen tilanne siellä on talven jäljiltä, niin tulikin savut silmille, eli se oli siinä vaiheessa sitten jo aika kuuma. Eli tässä Hobby KMF E:ssä 560 toi vesisäiliö tosiaan on täällä sängyn alla, aika tuolla takanurkassa sitten vielä kaiken lisäksi, niin sinne on hiukan vaikea päästä ylipäätään, täytyy vähän kömpiä tonne. Ja tosiaan tuossa valkoisen putken päässä, mikä tuossa nyt näkyy, niin siinähän se vesipumpun pitäisi olla. Mutta nappasin sen nyt sitten irti ja irrotin tietysti sähkötkin tuolta ja sehän sitten sulas tohon noin. Onneksi sain sen tuolta vesisäiliöstä sentään ajoissa sit ulos, että se sulas vasta tähän viereen tämän säiliön viereen. Mutta niin olipa tekemistä hetkeksi aikaa, että tajusin, että mitä pitää tehdä ja sain noin irti tuolta kaikki, että sain ne kuumat polttavat osat tosta pihalle. Sama homma oli tietysti tämän vessan vesipumpun kanssa, eli ei sekään sieltä mihinkään pyörimään lähtenyt, vaan joutuisin purkaa ton koko vessanpöntön taas kerran kokonaan auki ja kaivaa sen pumpun sieltä esille. Ja muutaman kerran kun pyöräyttää sitä siivapyörää, niin kyllähän se siitä sitten jo taas lähtee pyörimään, mutta vessassahan on se hyvä puoli, että sinne tulee sähkö vaan silloin, kun sä painat tuosta nappulasta. Eli siinä ei pääse tapahtumaan mitään suurempaa vahinkoa, vaikka se jumissa olisikin. Että sen vaan huomaa sitten siinä vaiheessa, kun niin se vesi ei sieltä tuu, kun koittaa painaa nappia. Eli muistakaa, kraanat siinä vaiheessa, kun lähdette kytkemään sähköjä takaisin päälle vaunuun tai asuntoautoon, niin muistakaa varmistakaa, että kaikki kraanat on kiinni asennossa. Ja sitten kun olette sen sähkön kytkenyt sinne, niin sen jälkeen voitte sitten tulla koittaa kraanaa, että lähteekö se pumppu pyörimään. Ja jos se lähtee pyörimään, niin ei mitään, homma on kunnossa.
Mutta jos se ei lähde pyörimään, niin sitten tiedätte, että okei, täytyy ottaa pumppu auki ja vähän ruuvailla sieltä, että saa sitten ne rihlastot pyörimään. Rolling slow, yeah. The sun's sinking low. Taas toimii. Hitting up the boulevard, see the palm trees glow. Caddy drop top, got the rims on shine. West Coast living.